Tervetuloa vaalipyykin pariin. Tämän kevään eduskuntavaaleissa toreilla ympäri maan riitti vilinää, vaikka kampanjointia tehdään yhä enemmän myös sosiaalisessa mediassa. Tänään keskustelemme siitä, miten toreilla kampanjointi sujuu nykypäivänä ja kannattaako se enää. Minä olen Emma Heikkilä ja täällä studiossa minulla on vieraanani SDPn taustajoukoissa vaikuttava vaalipäällikkö Anja Suento. Tervetuloa. Kiitos. No niin, vaalit ja vaalikampanja ovat nyt tosiaan ohi. Mitä arvelet, kuinka monta esitettä tuli jaettua kampanjan aikana? Jos mä en oikein arvaa, niin joku 50 000. 50 000? Niin joo, kyllä no se pitkin Pirkanmaata. Niin, se on valtava määrä. Tiesi vaalipäälliköksi ei ole ehkä ihan se perinteisin. Teit työurasi yliopistolla ja vasta muutama vuosi sitten lähdit itsekin mukaan politiikkaan. Olet toiminut nyt 2 kautta SDPn kansanedustaja Ilmari Nurmisen vaalipäällikkönä. Miten päädyit vaalipäälliköksi juuri Nurmiselle? No, tämä tarina lähti siitä, että tapasin Ilmari Nurmisen meidän taloyhtiön pihassa. Juttelimme siinä niitä ja näitä ja koko elämä mentiin läpi. Ja hän huomasi sitten, että tässä on hyvä tyyppi, niin kuin minä huomasin hänet. Ja heti luotettiin toisiimme. Että siitä tämä lähti. Ja sitten se toinen asia, mikä sitten tästä vaalipäällikön nimeämiseen tuli, oli se, että yksi valokuva, joka löytyi Tampereen kaupungin sivuilta. Mm. Siinä oli kuva Tammelan torilta ennen kuin Ilmari oli edes täällä ehdolla. Niin siinä oli Lauri Lyly, Ilmari Nurminen ja minä. Ja Ilmari ja Lauri Lyly eivät tunteneet vielä silloin toisiaan. Ja tosiaan se kuva löytyi kaupungin sivuilta ja lähetin sen Ilmarille. Ilmari, ja kirjoitin siihen viestiksi, että en olisi ikinä uskonut, että on 2 ääniharavan kanssa samassa kuvassa. Mm. Ja Ilmari vastasi siihen, että joo, ja siinä on paras tsemppari, hyvä ystävä ja tuleva vaalipäällikkö. Noniin. Siinä mut nimettiin. Siinä sut sitten nimettiin. Joo, joo. Kyllä. Mitä vaalipäällikkö tekee tai mitä oot nyt päässyt tekemään, kun oot ollut Ilmarin matkassa? Mä voisin sanoa, että me ollaan työpari. Kuljetaan aina yhdessä. Mm. Tiedetään, mihin mennään ja mitä pitäisi tehdä. On kuljettu 4 vuotta koko ajan tehden vaalityötä. Mm. Se ei ole ainoastaan nyt tämä, kun oltiin kopilla. Ilmarihan järjestää paljon näitä Ilmarin klinikoita. Siellä on asiantuntijoita, on geriatria, on omaishoitajia, työkyvyttömyys, eläkeläisiä ja aina asiantuntija mukana. Mm. On diabeteshoitoja, kaikkea mahdollista, missä Ilmari on mukana. Mm. Että se ympäri koko 4 vuotta tehdään aina tätä eduskuntavaalityötä. Niin, että se vaalipäällikön työkään ei rajoitu vaan siihen vaalien aikaan. Ei, että mä olen aina järjestämässä näitä tilaisuuksia. Joo, niin. Kyllä. No, Ilmarin vaalikiertoja ulottui ihan ympäri Pirkanmaata. Siellä oli Pälkänettä, Ylöjärveä, Nokiaa, Pirkkalaa ja Vesilahdellakin taisitte käydä. Ja sen lisäksi olit kampanjoimassa esimerkiksi tuolla Tampereen keskustorilla demareiden vaalimökillä. Mitä pitää ottaa huomioon, kun suunnitellaan tämän kokoista kampanjaa ja kiertuetta? No, pitää ensinnäkin ottaa yhteyttä ainakin näihin Pirkanmaan kunnallisjärjestöihin, että milloin tullaan, otetaan lehtiin ilmoitukset, että ne on hirveän tärkeitä, että saadaan ihmisiä mukaan sitten sinne toreille, missä sitten ollaan kaupan pihassa tai jossain, se on hirveän tärkeää. Ja sitten tämä, jos ajatellaan vaalimökkiä, niin Ilmari on ollut siinä hyvin tämmöinen, hän on niinku suunnitellut tämän asian, että siellä on aina joku hänen tukihenkilöstään mukana keskustorilla. Mm. Ja oli kiva nähdä joskus tässä nytkin vaaleissa, että siellä oli 3 ihmistä, joilla oli paita, missä luki meidän Ilmari. Niin. Ne oli kaikki siellä kopilla tarjoamassa kahvia, että se tuntui kivalta ja Ilmari kyllä nautti siitä. Kuinka paljon itse olit siellä vaalimökillä? No, mä en ollut siellä sisällä paljon. Joo. Mä olin siinä ulkona. Mä olin houkuttelemassa ihmisiä kahville. Okay. Kysymässä, että onko ne jo äänestänyt ja onko niillä ehdokkaita ja sitten antanut Ilmarin mainoksen, että mä olin semmoinen houkutuslintu siinä. Joo, kuinka se sujuu? Siitä mun pitikin seuraavaksi kysyä, että miten äänestäjää kannattaa lähestyä, jotta saat tavallaan voit voittaa hänet teidän puolelle. Mun mielestä ihan katsekontakti on tärkeä, että me ei tuputtamalla esiteitä jaeta, vaan pyydetään sitten kahville ja sitten esitellään tätä ehdokasta. Ja mulla oli siinä mielessä aika kiva tilanne, että kun Ilmari oli aika usein mukana, niin mä sain kertoa tälle, jonka mä kohtasin tämän henkilön, että Ilmarihan on tuolla, että me juttelee, jos sulla on vielä asiaa. Okay. Ja kyllä moni lähtikin sinne. Joo. Eli oletko sä siinä tilanteessa
tavallaan sitten viestin välittäjänä. Olen, joo, kyllä, kyllä. Kyllä. Millaisia nämä kohtaamiset siellä vaalitoreilla on ollut? Onko joku jäänyt erityisesti mieleen? No kyllä, ne jää aina mieleen, joka tulee kertoa, että mä kävin jo äänestämässä. Mm. Mutta sitten semmoiset tilaisuudet on jäänyt mieleen, kun Ilmarilla on aika paljon näitä kahvitilaisuuksia. Esimerkiksi naistenpäivänä hän jakaa ruusuja. Mm. Niin silloin, kun tulee joku semmoinen oikein vanha heiveröinen mummu, jonottaa siihen Ilmarin luo ja katsoo Ilmaria ja Ilmari halaa, niin se on ihan liikuttavaa. Mm. Kun tulee mieleen, että onko tätä rouvaa halattu pitkään aikaa. Mm. Eli onko se katsekontakti ja on jopa sekin. Halaus siinä on, sitten? On tärkeä. Siinä, joo. Joo. Mistä ihmiset tulevat juttelemaan vaalipäällikölle siellä vaalitoreilla? Tullaanko sinulta kysymään jotakin asiaa? No kyllä, tullaan Ilmarista kyselemään. Ilmarista yleensä Ilmarin asioita ja missä Ilmaria tapaa, jos hän ei ole silloin. Niin. Ja silloin ilmoitetaan, milloin hän on torilla. Ilmari ilmoittaa sen, koska hän on tuo torilla tavattavissa. Joo. Voitaisiin seuraavaksi puhua sitten ihan siitä, että kannattaako toreilla kampanjointi enää nykypäivänä. Tuossa alussa mainittiinkin toi sosiaalinen media. Itse olen huomannut, että sosiaalisessa mediassa sitä kampanjointia nyt paljon tehdään. Ja kaikista isoimmilla medioillahan on tietenkin myös omat vaalikoneensa, ja mediassa on puhuttu TikTok-vaaleista. Niin minkä takia ehdokkaat vaalitiimeineen sitten lähtee edelleen kampanjoimaan sinne toreille? No, mun mielestä se on kaikkein tärkeintä. Minkä takia se on? Kohdata ihminen. Kohdata ihminen. Että mun mielestäni ei joku, en mä tiedä kyllä, mä en itse ole TikTokissa ja tuskin tun koskaan oleen, koska mä haluan aina olla silmitysten. Mm. Että mä kasvotusten aina. Mm. Mitä siitä kohtaamisesta voi saada jotain muuta, mitä ei saa sitten vaikka siellä somessa kommentoidessa? Kyllä se antaa paljon ihmisestä tietoa. Kun sä katsot sitä silmiä ja kerrot, niin se on mun mielestä vaan se juttu. Ja kun ajatellaan paljon vielä tamperelaisia, pirkanmaalaisia, että on paljon, että ei ole älykännykkääkään, niin eihän niille voi TikTokia esittää. Se on mun mielestä nuorten juttu. Mm. Mä olin itse ihan ensimmäistä kertaa vaalitorilla tänä keväänä. Joo. Ja se tuntui vähän jännittävältä, ja mä myös huomasin siellä, että vaikka sitä väkeä oli tosi paljon, niin suurin osa oli mua aika paljon vanhempia. Niin tähän liittyen haluaisin kysyä, että millaisena sä näet vaalitorien tulevaisuuden? Että uskotko, että siellä kahvi vaaliteltan nurkalla vielä pysyy ihmisten suosiossa? Kyllä mä uskon. Varsinkin nyt mä huomasin sen, että meidän omaan porukkaan on tullut nuoria. Jopa semmosia, jotka ei voi vielä äänestää. Okay. Ne laittaa meidän Ilmari-paidan ja mullekin tultiin sanomaan vaali-iltana. Vaalivalvojaisissa, että liityin tänään Demari-nuoriin. Okei. Ja siellä oli nuoria, että kyllä musta nyt on muuttumassa. Niin. Mutta kyllä me saadaan ne torillekin. Niin. Me halutaan. Miten ne saadaan ne nuoret myös sinne torille? Toreille? No, en mä tiedä. Jos siinä on ehdokas semmoinen, joka käy torilla, niin mä luulisin, että myös nämä nuoret tulee mukana. Mua ehkä jännitti siellä torilla se, että se oli mulle uusi tilanne. Mä en oikein tiennyt, että mitä ehdokkaalta kannattaa kysyä? Kuinka sä neuvoisit, että mitä mun kannattaa kysyä ehdokkaalta? No, ne muutamat asiat, mitä hän ajaa, missä hän on niin kuin mukana. Heillä on varmaan joku 4-5 semmoista kohtaa, mitä ne kyllä, mistä ne ei luovu, voisi sanoa näin. Joo. Niin. Tässä keväällä puhuttiin myös vaalikampanjoihin ja ehdokkaisiin kohdistuneesta häirinnästä ja jopa väkivallasta. Mm. Oletko itse kohdannut sellaista ja miten siihen pitää varautua? No, mä luulisin, että joskus on annettu ohjekin, että kansanedustaja ehdokas ei voisi lähteä yksin minnekään maailmalle. Tosin tänä vuonna sitten ei kyllä puhuttu, vaikka olisi pitänyt ehkä puhua. Että kyllä mä muistan 4 vuotta sitten, kun joku juopunut mies tulee heittää mun kaikki esitteet maahan. Ja okay. Jo, että kyllä näitä tämmöisiä on, ja sitten semmoista rumaa puhetta kyllä kuulee. Mm. Joo. Joka mun mielestä ei kyllä kuulu tuonne vaalitoreille. Niin. No jännittääkö se sitten ikinä lähteä sinne vaalitoreille ja kiertämään Pirkanmaata, kun on kuitenkin mahdollisuus, että näin voi käydä? Ei mua jännitä. Okay. Ei siitä tulisi mitään, jos sitä jännittää etukäteen. Niin. Kyllä mä luotan aina sitten vielä ihmisiin. Joo. Niin. Kuinka sitten ennen ensimmäisiä vaaleja, joissa olit mukana vaalipäällikkönä, niin jännittikö silloin? Ei. Me lähdettiin Ilmarin kanssa. Se oli aamu.
kun lähdettiin vaalikiertueelle. Mä kerroin vaan Ilmarille, että kuule, nyt poika lähetään sulle töitä etsiä. No niin. Ja se oli musta aika hauskaa. Joo, no töiden hakuahan se on. Töiden hakua, joo, kyllä. Joo. Että ne on niin kuin työttömiä vähän jää. Joo. Niin. Joo, ja kyllä niitä tuli, nytkin tuli kilometriä toista tuhatta, kun me mentiin autolla. Okei. Okay. No, nythän voisi sanoa, että Ilmarikin sai sitten töitä sieltä niin, eduskunnasta. Niin jo sai, kyllä, joo. Niin, missä määrin ehdokkaan hyvä tulos on vaalipäällikön ansiota? No, ehkä siinä on jotain kuitenkin, että yritetään mennä mukaan mahdollisimman paljon. Ei aina voi, nythän tietysti Ilmarin äänet pikkusen laski edellisestä, mutta on tullut paljon uutta sitten ja ehkä ei sitten osattu markkinoida tarpeeksi. Niin. Mutta pääasia, että Ilmari pääsi eduskuntaan ja sitten demarit keräsi enempi kuin viime vuonna ääniä, taikka 4 vuotta sitten, että tavallaan voittivat. Niin. Entä sitten jos ehdokas ei menesty, säkin mainitsit, että äänimäärä vähän laski, niin huolettaako se vaalipäällikkö, että tuleeko siitä jopa syyllinen olo? No ei, ei mulle, ei tullut. Me tehtiin hyvä työ, hirveän hyvää. Ja sitten jokut nosti tuloksia, mutta ehkä siinä oli sitten se TikTok, joka vei sitten kanssa. Mutta ei mua se huoleta, koska kyllähän Ilmari on ihan mahtava kansanedustaja. Ja seuraavissa vaaleissa sitten sen näkee. Että. Niin, tähän loppuun täytyy vielä kysyä, että aiotko jatkaa vaalipäällikkönä tai taustajoukoissa tulevaisuudessa? Kyllä jatkan, kyllä. No kun niin. Olen siihen kerran mennyt, niin ei tästä luovuta. Joo. Lähdetäänkö silloin TikTokiin vai toreille? No, toreille myös. Voi olla, että TikTok sekä että. Niin. Kyllä. Silloin otetaan huomioon nekin, joilla ei ole älykännykkää ja kaikkihan ei halua sitä koskaan. Kyllä. Seuraavia vaaleja kohti siis. Kiitos paljon haastattelusta, Anja Suento. Joo, kiitos. Ja kiitos katsojille. Tämä oli Vaalipyykki tällä kertaa. Näkemiin.